Sima. Kun seksi pyytää. Sima. On aikakin. Liikkaisuni on muutenkin täydellinen. Kauankohan sillä kestää. Me tuotiin mitä me tehdään tänään Kiinassa? Niin, mitä me tehdään? Kiinnostaa ihan sikana. Niin, mitä me tehdään jotain hauskaa? Tiedänkin mä jotain hauskaa. Istusi. Tähtiä. Elikkä oikeasti tähtiä. Mitä? No. Mulla on liikkaisi. Oi joo! Tää on täydellinen. Hyvä käsi. No, kyllä te tajutte. Tää on normaalia. Chillatkaa. No joo, rakastan sun sortsihameetta tai mitä hakkaan. Seppä! Tein tosi seppä. Mitä me tehdään? Kädet ylös.